Hei, mitäs me tänään vastataan? Katsotaan, mitä arkusta löytyy. No ei ainakaan tätä. Eikä kyllä tämäkään. Mutta... Hei, näitä! Tää on tämmöstä suomalaista uutta salmäkkijauhetta. Miltäköhän tää maistuu? No, kokeillaan. Nyt tehdään kysely, kuinka tätä herkkua kuuluisi syödä. Minun mielestä tämä on ainoa ja oikea tapa syödä tätä. Minun mielestä tätä pitäisi syödä näin, Pohjanmaan kautta. Te molemmat veditte väärin. Tämä on oikea tapa syödä tätä, koska tässä on lusikka. Olipas se hyvä. Kyllä suomalaiset osaa. Hei, mitäs me tänään maistetaan? Otetaanko uusi? Totta, mä olin se, mitä? Hei, mitäs me tänään... Lopeta, Pauli! Hei, mitäs me tänään maistetaan? Uutta suomaa. Minun mielestä tätä pitäisi syödä näin. Toi leikataan sit po. Hei, mitäs me tänään vastataan? Yeah.